Mä tunnen sen jo kasvaa. Voi vitun penis, mä tein väärä jutu. Hyvä. Ja terveellistä ihmisjumalat hyökkäävät puskan takaa korvaan. Ihmisten jumalat, nyt ne lentää pystyvään. Epin. Tule käteen, jumala. Tunge käteen. Tule käteen, jumalan. Mälli silloin jalkoinen lentää. Voi. Mitä? Minä täytin juuri 50 vuotta. Ai No. ai, täällä on kuolleita pääkalloja. Ottari, mä täytin just eilen 50 vuotta, oleks sä iloinen? En. Ei hitemi paskas. Niin mäkin. Tänä juuri juon King Kongin jälkistettyä paskaa. Se on uusi lajitelmavalikoima. Sitä on viiltävän paskaa. Piltämään paskamyynti. Osta nyt 10 kiloa paskaa, niin saat 5 kiloa paskaa kaupan päälle. Maksamalla vain 10 € enemmän. Maailman fucking Maksamalla 200 € enemmän ja antaman sielusi Viltaman myyjälle. Saat kaupan päälle hiekkapurkin, jossa on harvinaista taikahiekkaa suoraan persiin. Osta nyt olisi hiekkapurkki. Siinä on pelistä. Meillä on makkaramauno. Ei.